Oho. No, jaa. Se meni lautalle. Lautaan sitten tulee kohta. Mun puukossakin oli jotain. Katsotaan mitä tuolle lautalla olijalle tapahtuu. Jos räjähtää. Mikä kaumpana se voi räjähtää. Hän siinä tuumiskelee, Sitäkin mä vaan teleportataan sitälle. kehtaisinko mä nyt mitään tehdä vai enkö kehtaisi. Annetaanko pitää vähän sinne? Yhtä alkuun. Onko toi bromia vai mitä toi oli? Natriumia. Niin. Saa katariinsa. Katsokaa, niin se meni valkoiseksi, kun se pinta reagoi ton veden kanssa. Se on niin kuuma, että se tolleen kihisee, että se lämpö sitä vähän liikuttelee. Kohta se tekee itsemurha veteen. Niin, hyppääkö se veteen sieltä? Hyppää nyt. Älä hyppää. No se käänti väärän suuntaan. Joo, siihen syntyy tuommoista natriumia veden yhdistettä. Ja jos mä nyt ihan oikein ymmärrän, niin mun mielestä se on niin kuin natriumhydroksiidia, joka syntyy siihen toi vaahto. Eli se on hyvin emäksistä ainetta toi vaahto tossa. Onpa kiva koe. On. Ei mitään tapaa. Kyllä siinä kohta tapahtuu. Epilepsia saanut murhaan. Voi ei. Natriumvarka sai epilepsiakohtauksen. Se alkoi Jokainen, vaahdota. joka saa nyt epilepsiaa. Osaatteko te toimia semmoisessa tilanteessa, jos joku ihminen saa epilepsiaa? Eilen oli. Päätä pitää pitää silleen. Tolle ei oo keuhkoja. Joo. Sitten jos tuntuu siltä, että pelottaa, niin sitten ambulanssi voi siihen soittaa. Ja jos se kestää kovin kauan, niin kannattaakin soittaa. Ja sitten pitää muistaa, että se ihminen, joka on sen kohtauksen saanut, on hyvin väsynyt sen jälkeen, että pitää niinku huolehtia, että sitä ei jätä sit siinäkään tilanteessa, sitten vaikka se on jo niinku ja juttelee sun kanssa, niin ihan yksin esimerkiksi ulos kylmään tai jotain, koska se on sen kokemuksen jälkeen ihminen on tosi väsynyt. No, tää nyt menee vähän pitkästyttäväksi. Mä annan vielä pisaran vettä sille, katsotaan sammuttaako se tämän reaktion vai saako sieltä sai aikaiseksi. Toi leijuu se. Hirveä